Aamuihminen vai iltaihminen? Ilta. Iltaihminen. Kauhuleffa vai romanttinen leffa? Kauhuleffa. Kauhu. Minecraft vai Fortnite? Fortnite. Fortnite. Pienempänä Minecraft, mut nyt Fortnite. Hän, mut ei minä. Lopeta, äijä, mitä? Aasia vai Afrikka? Afrikka. Koska me tullaan sieltä päin. Yes. Koulu vai työ? Koulu. Koska meillä ei ole mitään työtä. Mulla on, mutta koulu. Salmiakki vai hedelmäkarkki? Hedelmäkarkki. Salmiakki paha. Nälkä vai jano? Toi on vaikea. Jano. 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 Raha vai rakkaus? Raha. Rakkaus. Raha. Matikka vai äidinkieli? Äidinkieli. Matikka sekoittaa. Matikka. Englanti vai ruotsi? Englanti. Ruotsi. No heitä meille hyvä lausunto. Ja heitän riba pau. No niin, pau. Kaikki osaa pau. Pau, like, you know, ruotsalaiset hit me up. Flossaus vai däppäys? Flossaus. Talvi vai kesä? Tuo on hyvä kysymys, koska välillä kesällä tulee sille ikävä talve ja sitten talvella tulee ikävä kesä, niin se on vähän molemmat. Mutta mä sanoisin kesä, kun silloin kaikki festarit, kaikki sille hauskaa. No, mutta ei ole niin paljon actionia kuin esim. Talvella. Se on 50-50. Se on 50-50. Sanoisin kesä. Meri vai järvi? Ehkä meri. Järvi. Järvi on chillipää. Ootsä ikään kuin järvissä? Mä tiedän, että sä pelkäät meritä, mutta mitä? Mennään seuraavaan kysymykseen. Farkut vai kollarit? Farkut. Farkut. Kissat vai koirat? Kissat. Koirat käy ihan cute, mutta... Joo, koirat käy ihan kivoja, mutta kissat. Vaalea vai tumma leipä? Tumma leipä. Reissumies. Vaalea leipä. Let's go. Jalkapallo vai jääkiekko? Jalkapallo. Jalkapallo. YouTube vai Netflix? YouTube. YouTube. Snapchat vai Instagram? Sanoisin Snapchat. Eiku... Instagram. Koska sä pystyt tehdä samoin juttu. Joo, kaikki. IGs. Joo, Instagram. Instagram. Kesätyö vai kesäloma? Kesäloma. Kesäloma. Lapsuus vai aikuisuus? Lapsuus, totta kai. Suomi vai Ruotsi? Ruotsi. Suomi. UNICEF vai YK? UNICEF. Joulu vai pääsiäinen? Joulu. Kaikki chillaa. Kaikki rauhaa.